Ja nyt mä jätän kaiken Jaanan osaaviin käsiin ja teidän kaikkien. Joo. Olkaa hyvä. No niin, oikein lämpimästi tervetuloa kaikille myös minun puolestani. Mä olen Jaana Viemerö, olen tuolta FCG:stä eli Kuntaliiton koulutus- ja konsulttiyhtiöstä. Täällä edustan Kuntaliittoa. Ja suurkiitos loistaville edellisille puhujille ensin, Anu Muurille ja Pauli Rautiaiselle, erittäin informatiivisista ja innostavista puheenvuoroista. Ja sen verran tätä yleisesittelyä vielä, että tässä kohtaa, kun kaikki on tunnustanut oman värinsä ja mitä edustaa, niin mä varmaan edustan niitä sosiaalipuolen kukkahattutätejä, joka on koko ajan tässä jupissu, että sote-uudistuksesta puuttuu tämä sosiaalipuolen näkökulma, ja sitä olisi vahvistettava. Erityisesti tietysti näin vammaispalvelupuolella. Sitten sen verran vielä. Niin, jatkan vielä sen verran, että aamulla tulin bussissa entisen työkaverini kanssa, jonka kanssa keskusteltiin sotesta, ja hän sanoi, että se on niin hassua, että terveydenhuoltoa me tarvitaan, kun ollaan sairaita, mutta sosiaalihuoltoa me tarvitaan koko ajan. Että koko ajan siinä meidän arjessa, että minkä takia me keskustellaan siitä vähemmän. Nyt on sitten todellakin aika vaikuttaa. Tämä on itse asiassa aika tärkeä hetki, tietysti. Meillä on tämä yhteiskuntatieteilijöiden helmasynti, että näin me taidetaan sanoa aika useasta asiasta. Mutta tällä hetkellä se varmaan pitää paikkansa. YK:n vammaisten oikeuksien ratifiointi on astunut voimaan. Meidän vammaislakeja on muutettu. Meillä on tulossa kunnallisvaalit ensi keväänä. Ja sen lisäksi me muodostamme näitä sote-alueita. Ja todennäköisesti niiden tulevien lautakuntien rooli on hyvin tärkeä siinä, että mitä me ollaan lähdössä tekemään. Myöskin palautteen anto on nyt tärkeää. Nyt pitää avata suu. Sitten ollaan paljon puhuttu siitä, että miksi me ei kuunnella niitä ihmisiä, jotka oikeasti tekee työtä kentällä, jolla oikeasti on kosketuspintaa soteen, jolla on kosketuspintaa vammaispalveluihin. Ja siksi mä olen erittäin iloinen, että minulla on oikeus ja kunnia tässä olla puhuttamassa tätä keskustelua. Ja meillä on täällä Jukka Limperi, joka on projektipäällikkönä Omahäime-hankkeessa. Meillä on Päivi Saukko, joka on tuolta sosiaali- ja terveydenhuollon asiantuntija Etelä-Pohjanmaan sote-uudistuksesta. Meillä on Riitta Hakoma, perhepalveluiden johtaja Exotesta. Ja Olli Nurperi, aluesihteeri Turusta, kynnyksen siellä alueyhdistyksestä. Ja mä annan teille puheenvuoron ihan pian esitellä ittenne sitten vielä vähän tarkemmin. Me äsken sen verran johdantoa vielä teemaan, että kun me puhutaan nyt sote-uudistuksesta ja vammaispalveluiden rooli siinä, niin Anu jo hirveän hienosti kertoi siitä, että mikä on tämän hetken tilanne ja mikä on tämä kokonaisuus, mitä me tehdään. Ja tässä on ihan lyhyt muistutus siitä, että mitä jää kuntiin, mitä maakuntiin ja mikä sitten valtiolle. Eli kuntiin jää tämä osaaminen ja sivistys, terveys ja hyvinvointi, liikunta ja kulttuuri, nuorisotoimi, paikallinen elinkeinopolitiikka ja maankäyttö ja rakentaminen. Maakuntiin tulee sitten sosiaali- ja terveydenhuolto, pelastustoimi, ympäristöterveydenhuolto, aluekehittäminen, alueiden käytön ja rakentamisen ohjaus, työ- ja elinkeinopalvelut, liikennejärjestelmän suunnittelu ja joukkoliikenteen suunnittelu ja maaseudun kehittäminen ja lomituspalvelut. Se, mitä sitten meidän pitää muistaa koko ajan pitää mielessä, on se, että kun me puhutaan Suomesta, niin meillä ei ole olemassa heterogeenistä Suomea, vaan me ollaan alueellisesti hyvin erilaisia. Tässä on tämä Suomen kartta ja tuon pienen ympyrän sisällä, pienen punaisen ympyrän sisällä on meidän pääkaupunkiseutu, jossa on yhtä paljon asukkaita kuin tuosta Suomineidon vyötäröstä ylöspäin. Samalla lailla tuon sinisen ympyrän sisällä tuolla on saman verran asukkaita kuin tuossa sinisessä rajassa, joka menee Suomineidon lantiolta ylöspäin. Ja tästä kartasta on aika helppo hahmottaa se, että kun me puhutaan Suomesta, kun me puhutaan maakunnista, kun me puhutaan palveluista ja kunnista, niin me puhutaan hyvin erilaisista paikoista. On aivan eri tuottaa niitä palveluita täällä Etelä-Suomessa kuin esimerkiksi Pohjois- tai Itä-Suomen alueella. Sitten vielä sen verran, että tässä on tämä meidän aikataulu. Eli järjestämislaki ja maakuntalaki on lähtenyt kierrokselle, lausuntokierrokselle. Hallituksen esitys sote-järjestämislait ja maakuntalaiksi on tulossa eduskuntaan tuossa marras-joulukuussa.
Ja sote-järjestämislaki ja maakuntalaki voimaan 1.7.17 ja sitten 1.1.19 järjestämisvastuu maakunnille. Ja nyt sitten ollaan varmaan siinä kohdassa, että nyt toivoisin sitten meidän panelistien kertovan ihan ensin niin kuin oman suhteensa soteen ja nimenomaan vammaispalveluihin. Ja lyhyt esittely siitä, että mitä siinä kentässä teette ja mitä olette siinä kentässä tehneet. Okei, eli Hakoma Riitta, niin kuin Jaana tuossa jo sanoikin. Ja oma suhteeni vammaispalveluihin on se, että vaikka tällä hetkellä luotsaan perhepalveluja Eksotessa, niin olen myös erityishuoltopiirin johtaja ja tätä ennen 7 vuotta johtanut sitten Eksoten vammaispalveluja. Ja ties mitä sitten sitä ennen uralla tehnytkään, mutta hyvin paljon vammaispalvelujen piirissä. Jos ajattelen sitä, että miten vammaispalvelut ja sote liittyy yhteen, niin hyvinkin voimakkaasti toki, että vammaispalveluthan on itse asiassa aika keskiössä siinä mielessä, että meidän se asiakaskunta, ne henkilöt, jotka tarvitsevat vammaispalveluja ja niitä saavat, ovat usein myös tiivis yhteydessä siihen kuntoutuksen kautta esimerkiksi terveydenhuollon puolelle sekä myöskin sitten osa heistä erilaisten etenevien pitkäaikaissairauksien tai muun syyn vuoksi niin ihan sinne erikoissairaanhoidon kuvioon. Eli vammaispalvelut, jos mikä, niin no sote kentän keskiössä. Ja Jukka. Joo, hyvää aamupäivää kaikille. Mun nimi on Jukka Lindberg. Mun suhde sosiaali- ja terveydenhuoltoon on se, että mä oon myöskin tämmönen kukkahattu täti, eli yli 30 vuotta ollut suomalaisessa ja ruotsalaisessa sosiaali- ja terveydenhuollossa töissä erilaisissa asiantuntija- johtamishallintotehtävissä. Tähän soteen mun suhde on se, että mä oon 2006, kun Manninen ja Vanhanen halusi tehdä kunta- ja palvelurakenneuudistuksen, niin mä halusin hakeutua kuntasektorille töihin, koska mä näin siinä huikeat mahdollisuudet. Ja siitä on nyt kulunut siis yli 10 vuotta, ja nyt mä oon muutosjohtajana, en enää projektipäällikkönä Kanta-Hämeessä tekemässä sitä sote-uudistusta, ja todellakin toivon, että tämä muutos menee läpi. Mun suhde vammaispalveluihin on se, että mä oon viimeiset 10 vuotta toiminut niin kuin kuntien ylimmässä johdossa sosiaali- ja terveysjohtajana ja tilaajohtajana, ja oon seurannut mielenkiinnolla vammaispalveluiden kehittymistä ja tunnen aika huonosti sitä ihan niitä käytännön työtä, mutta olen huolestuneisuudella myöskin seurannut vammaispalveluiden kustannuskurvia, joka ei tule millään tavalla mahtumaan tulevan soten kustannuskurviin. Ja sen takia olen ajatellut, että me tarvittaisiin vammaispalveluissa jonkin tyyppinen reformi, johon pitäisi osallistua sekä palvelun käyttäjien, työntekijöiden, omaisten, järjestöjen, politiikan, palvelun järjestämisvastuussa olevien ihmisten. Ja mä oon itse asiassa yrittänyt hakea sitä reformia ja mielelläni keskustelen siitä. Ja Päivi. Olen Päivi Saukko ja Etelä-Pohjanmaalta Seinäjoelta tulen ja tällä hetkellä siis asiantuntijana tässä Etelä-Pohjanmaan sote-uudistus, tässä palvelurakenneuudistusvalmistelussa. Ja se, että mistä tulen, niin olen työskennellyt Seinäjoen kaupungin sosiaalityön tulosaluejohtajana toistakymmentä vuotta. Ja vammaispalvelut on ollut yksi osa-alue, joka on ollut siinä omalla tontilla hoidettavana, lähinnä kuitenkin hallinnollisesta näkökulmasta. Ja tietysti se, että kun tässä sote-uudistuksessakin myös niin kun tämä asiakkaan osallisuus ja kumppanuusajattelu on vahvasti läsnä, niin siinä sitä aikaisempaa työtä kun peilaa, niin tulee niin kun ajatuksia siitä, että se semmoinen kumppanuuteen perustuva työ, ainakaan siinä kunnallinen sosiaalityö ja vammaispalvelu ja vammaispalvelun asiakkaat, niin se ei välttämättä toteudu. Ja sitä toivon, että siinä päästäisiin uuteen tilanteeseen sitten tässä sotessa. Että hyvin paljonhan mun pöydällä
on ollut näitä valituksia ja näitä asioita siitä näkökulmasta, että ei olla tyytyväisiä palveluihin ja näinhän ei oikeastaan ole hyvä tilanne. Ja sitten Olli. Joo, tosiaan mä oon täällä Turussa kynnyksen palveluksessa ollut jo pidempään ja kyllä me painitaan niiden valitusasioiden kanssa kyllä hyvin paljon, että meillä on juristeja firmassa ja toi Välimaa Mika, mikä on kyllä, puhelin soi kyllä ihan tasaiseen tahtiin siellä ja itse on sitten neuvontaa, mutta myös koulutus siihen järjestänyt sitten paljon semmoinen yksi asiahan tietysti on mikä täällä on käynyt hyvinkin ilmi, että kuinka eriarvoisia ihmiset on riippuen missä asuvat. Että se on niin kuin, siinä on varmaan niin kuin kuntien resurssikysymys, osaamiskysymys ja ihan se poliittinen ilmapiiri vaikuttaa, kuka sattuu milloinkin olemaan siellä vallan kahvassa, niin se vaikuttaa näihin asioihin. Mehän ollaan sitten tosiaan se kynnysen asem kirjankin toimittanut, mikä aika pitkälti on semmoisena raamattuna sitten kuitenkin, tai mä ainakin on toivottu kunnille näyttää vammaispalvelut kirja, joka Tapio Räti on kirjoittanut, että kymmenestä yritetään sitä sitten edistää näitä asioita ja yhdenvertaisuutta, mutta että oho. Taisi mennä äänet. Odota. Joo. Ei kyllä näy. Kuuluuko tämä oikeasti? Okei, hyvä. Joo, tosiaan niin tämä semmoinen toivomus, että tässä on ollut pitempään meillä, että me saataisiin semmoisia raskaammissa palveluissa sitten niin kuin sitä kustannusjakoa aikaiseksi. Että esimerkiksi just tämä, mikä nyt soten kautta voisi tulla, eli jos ajatellaan nyt henkilökohtaista apua ja isompia tuntimääriä ja sun muita, niin kuin mehän ollaan oltu kattelisia Ruotsille siitä, että siellä on maakunta on kantanut vastuun niin kuin näistä lastinget. Siinä mielessä tämä on hieno tilaisuus niin kuin tavallaan tässä niin kuin päästä siihen Ruotsin suuntaan näissä asioissa. Mutta tietysti tässä on, jos on taustalla on sit se, että pitäisi säästää 3 miljardia niin kuin tässä näin. Et se on niin kuin se lähtökohta tällä uudistukselle, että yhteiskunnalla ei ole varaa näihin nykyisiin palveluihin. Ja sitten kuitenkin niin tässä työllisyydestä puhuttiin tässä, niin kuin se työllisyysaste taitaa olla 69%, kun se on nyt, ja Ruotsissa ollaan kuitenkin pitkälti yli 70, niin me ollaan kuitenkin ihan eri asemassa lähtökohdissa kuin meidän naapuri. Kiitos. Nyt tuli hienot avaavat puheenvuorot kaikilta. Tässä vaiheessa haluaisin sanoa, että me voidaan oikeasti käydä keskustelua, joka on tärkeää, niin yleisö toivon, että osallistutte mukaan. Että voi käyttää sekä viestiseinää, että sitten voitte käyttää noita mikrofonia, pyytää puheenvuoroa, missä kohdassa haluatte osallistua keskusteluun. Ja meillä tosiaan niin asiantuntevaa porukkaa täällä, että kannattaa hyödyntää sitä. Ja nyt sitten jatkaisin siitä, että te kaikki mainitsitte aika lailla vähän eri samoin sen reformin, jota te odotatte nyt kun tehdään sote-uudistusta ja mikä siinä se vammaispalveluiden rooli on. Ja ettei tämä menisi sellaiseksi, että kysytään vuorotellen kaikilta samalla lailla, niin mites jos Jukka aloittaisi tästä, että sä sanoit toivovasi reformia. Mitä sä tarkoitat sillä? No me ollaan tietysti hankalassa tilanteessa, kun meillä on vasta joulualusviikolla julkaistu vapaa-valinnan lainsäädäntö, joka täytyy sanoa, että niin kuin ensilukemalta oli kyllä hyvinkin huterasti valmisteltu, ja kun sitä pikkusenkin raaputtaa, niin sieltä tulee niin kuin tosi isoja kysymyksiä asetteluja vastaan, joka meillä yleensä on tehty lakivalmisteluvaiheessa, eikä tästä lakien julkaisuvaiheessa. Mutta vammaispalvelujen roolista, siis sehän on merkittävä tulevassa maakunnassa, että meidän laskujen mukaan vajaa 10% maakunnan palveluista, palvelubudjetista on vammaispalveluja.
tietenkin siinä on rooli on niin erilainen sillä lailla, että meille tulee vapaan valinnan palvelujen piiriin, siis suoran valinnan palvelujen piiriin sosiaalihuollon neuvonta. Ja mun täytyy sanoa, että mä en ole saanut sen roolista oikein niin vammaispalvelujen suhteen niin mitään kovin kummosta tolkkua, että mikä sen varsinainen tehtävä on. Sitten meillä on selvästi maakunnassa liikelaitoksessa palvelutarpeen arviointi, joka tulee olemaan ihan ydinfunktio, joka meidän täytyy saada toimimaan ammatillisesti, hyvillä työkaluilla, hyvällä yhteistoiminnalla asiakkaiden kanssa, hyvällä osallisuudella. Ja meillä on siinä paljon kehittämistä ja siihen liittyy ne mahdollisuudet, kun meille tulee vähemmän järjestäjiä, isommat organisaatiot, parempi osaaminen, parempi jatkuvuus, pienempi haavoittuvuus, kaikki tällaista. Ja sitten meillä on maakunnan liikelaitoksen vammaisten palvelut ja sitten on kaikki se palvelutarjote, mitä hankitaan yksityiseltä ja ulkopuolisilta tai maakunnan ulkopuolisilta tahoilta, jotka tulee todennäköisesti lisääntymään. Plus sitten siinä on se henkilökohtainen budjetti, joka on hyvinkin huterasti kirjoitettu, mutta tähän ainakin tässä ekassa lakiluonnoksessa kirjoitettu sellaiseen muotoon, että siitä tulee primääri tapa hoitaa vammaisten palvelut. Kun jos ajattelee, että on pysyvän avun tarpeessa, pystyy itse tai avustettuna hallinnoimaan budjettinsa, niin silloin siitä pitää kieltäytyä. Eli mun arvelun mukaan se tulee olemaan primääri tapa. Ja mun täytyy sanoa, että tällä lakivalmistelun tahdilla ja tällä tavallaan lakien koordinoimattomuudella, niin vaikka itse katson sote-muutosjohtajana niin kuin tulevaa maakuntaa, jonka pitäisi alkaa vajaan 2 vuoden päästä, niin meillä on tosi isoja asioita auki sen vammaispalvelujen roolista siinä tulevassa maakunnassa. Mutta sen mä voin ainakin sanoa, että vammaispalvelut ei voi olla samanlaisessa roolissa kuin nykyisessä sosiaali- ja terveydenhuollossa, jossa vammaispalvelujen kustannuskehitys on niin suuri, että meidän pitää lakkauttaa kokonaisia muita toimialueita, jos se kustannuskehitys jatkuu. Eli mehän ei säästetä. Me katkaistaan kustannuskehitystä sen verran sanon, että ei me 3 miljardia säästetä, mutta me ei voida niin kuin lisätä merkittävästi palveluja, ei niiden kustannuksia, ei niiden määrää eikä oikeuksia, ellei me tehdä sitä merkittävästi tehokkaammin. Ja se on tässä se kysymys. Mä tarkennan vielä. Sä sanoit, että tarvitaan jonkunlainen reformi siitä, joka pitäisi tehdä asiakkaiden ja työntekijöiden ja päättäjien yhdessä. Mitä sä sitten tarkoitat sillä? Mä tarkoitan sillä, että me luotaisiin joku niinku yhteinen visio siitä, että miten me laitetaan vammaispalvelut tavallaan taloudellisesti kestävään raamiin sillä lailla, että me ei poljeta merkittävästi palvelun käyttäjien niinku oikeuksia tai lisätä eriarvoisuutta, vaan saadaan niin kuin pääosin nykyisillä resursseilla aikaan niin kuin parempaa hyvinvointia, parempaa pärjäämistä. Ja mun mielestä niin se avaus siitä työmarkkinoista ja työstä, niin kyllä meidän pitäisi ihan ehdottomasti sen tyyppinen reformi saada aikaan, jossa vammaisilla henkilöillä on niin kuin selvästi kevyemmät polut normaali työelämään. Ja mä oon ehdottomasti samaa mieltä sen edellisen puheenvuoron kanssa, että se on yksi kynnyskysymys. Kiitos. Päivi, sanoit sitä, että sitten meidän pitää erityisesti niin kuin miettiä sitä, että myöten kyetään ottaa asiakkaat huomioon. Voisitko täsmentää siitä? No jos mä vielä vähän jotenkin palaan ja vähän ehkä tuohon Jukankin puheenvuoroon liittyen ja myös tähän kysyttyyn, niin tämä tämmöinen niin kuin pienten askelten politiikka on itsellä semmoinen ehkä tässä arjen työssä semmoinen johtotähti, kun ajattelee sitä meidän rakennetta, mikä tuolla Etelä-Pohjanmaalla esimerkiksi on. Et me ollaan tällä hetkellä erillisiä kuntia, erillisiä toimijoita, ja nyt me rakennamme sekä yhteistä maakunnallista rakennetta, että myös sitten ihan tätä maakuntaa uudistusta, jossa on mukana nämä muutkin toimijat, mitkä tässä alkupuheenvuorossa oli esillä. Ja se, että me ihan opetellaan myös sitä semmoista yhteistä tekemisen tapaa, että kun tässäkin tuli esille se, että asiakkaat on hyvin epätasa-arvoisessa asemassa suhteessa toisiinsa tässä maassa, mutta me huomataan myös, että myös meidän maakunnassa, joka on vajaa 200 000 asukasta, niin se, että me emme osaa, meillä ei mielestäni ole osaamista tämmöiseen yhteiseen työn tekemiseen asiakkaiden kanssa.
Että hyvin paljon lähtee meidän työmme siitä lain näkökulmasta ja tulkinnasta ja jotenkin sillä tavalla, että ehkä vähän nyt karrikoinkin, mutta nähdään näin, että asiakkaan, me olemme hyvin herkeitä arvioimaan asiakkaan tilanne ja määrittelemään, että se menee nyt tähän lokeroon. Ja jos se asiakkaan näkökulmasta ei välttämättä olekaan semmoinen, vaan se menisi siihen pyöreään lokeroon, niin se semmoinen ristiriita on useankin olemassa. Että ihan osaamiskysymyksenä pidän tätä. Tarkentavana vielä sen verran, että miten ihan käytännössä ajattelisit, että toi ongelma pitäisi hoitaa? No tietysti tämä palvelutarpeen arviointi ja sen tekeminen ja siinä asiakkaan osallistaminen, niin se nyt on aivan ensiarvoista, että tuntuu kyllä todella kummalliselta, jos tämmöinen arviointi tehdään esimerkiksi ilman, että asiakas on mukana. Olli, mitäs järjestöjen näkökulmasta? Äsken puhuttiin tuosta taloudesta ja siitä, että miten niin kuin tulevaisuudessa saadaan näitä vammaispalveluita rakennettua. Mitä haluaisit sanoa sieltä? No, siis tietysti niin, tämä yhteistyön rakentaminen nyt on hirmuisen tärkeää, että nyt on se aktiivisen tekemisen paikka nyt, että pitäisi olla yhteydessä sinne sote-valmisteluun ja nyt tässä vaiheessa, että syntyisi niitä siltoja sinne, että se on hirveän tärkeää, niin kuin sä toitte esille, että se, siinä on paljon tekemistä tässä näin, että kyllä niin kuin tavallaan se asiakas ja se päätöksentekijä on niin kuin eri leireissä aika pitkälti tällä hetkellä, eikä semmoista luonnollista yhteistyötä oikein ole. Itse mä odotan tosi paljon siltä henkilökohtaiselta budjetilta, että tavallaan, että se voisi tuoda myös niin kuin säästöjä, ainakin että kustannuspaineita laskisi, jos tehdään asiakkaan näköisiä palveluita. Minulla on itselläni tilaisuus tutustua 2002 tuolla Australiassa, Länsi-Australiassa, miten siellä on, niin kun, on henkilökohtainen budjetti käytössä ja oli Helena Hiilan järjestämällä reissulla silloin. Ja siellä niin kun on hyviä esimerkkejä siitä, että miten niin kun, voidaan luovasti löytää ratkaisuja asumiseen esimerkiksi. Eli kaksi autistista poikaa. Löivät rahansa kimppaa ja vuokrasivat sitten oman kotitaloon, johon he hoitivat sitten tämän avustuksensa sitten sinne ja kävivät töissä. He olivat siinä yhdessä, mutta heillä oli omat tilat siellä myös talon kummassakin päädyssä. Ja erilaisia kaikenlaisia ratkaisuja muitakin siellä oli. Mun mielestä se oli niin kuin hirveän kiva niin kuulla niistä kokemuksista ja nyt on aika hieno juttu, että täällä että tämä mahdollisuus tulisi, että se varmasti tuo myös niin kuin sitä siltä tapaa säästöä, että ainakin niin kuin sillä rahalla saa sitten jos se budjetit on vaan niin kuin kohillansa, niin joustavasti niin täydellä hinnalla ja palvelua se, että jos itse on vastuussa siinä, niin varmaan katsotaan sen rahan peräänkin sitten tarkemmin. Tietysti tässä on se, että tämä vaatii, niin kuin, kun kaikkihan ei niin kuin pysty sitten, kun ihmisiä on, meitä vammaisia, niin on erilaisia, niin se palveluohjaus nousee ihan suurempaan rooliin. Ja en oikein tiedä vielä, että miten, tai osaa kuvitella, että miten se niin kuin järjestetään, mutta siinä varmaan olisi niin kuin sen sosiaali työntekijän ja palvelua tuottavan tahon ja järjestöjen yhteistyön paikka siinä. Voisi käyttää sitä kolmatta sektoria kyllä isosti siinä apuna. Palataan vielä tarkemmin tähän henkilökohtaisen budjettiin vähän ajan päästä, mutta että nyt te kaikki olette nostanut esille sen yhteistyön merkityksen ja tulevaisuudessa ja sen, että se on se, mille tätä lähdetään rakentamaan ja mikä on ehkä se vastaus tähän ongelmaan. Nyt Riitalle sellainen kysymys, että kun toimit Exotessa, niin te olette nyt hiukan eri tilanteessa kuin muut, kun puhutaan sote-ratkaisuista. Että itse asiassa Exotessahan yhdessä tuotetut palvelut osittain joudutaan hajottamaan, kun mennään sinne uuteen sote-rakenteeseen. Ja jos nyt tämä yhteistyö entisestään korostuu ja sen merkitys korostuu, niin miten sä näet, että miten tästä eteenpäin? No
haluan tietysti haluan nähdä tämän, niin kuin tämän muutoksen silleen positiivisen ihan kokonaisuuden ja koko valtakunnan kannalta, mutta kyllä tässä huolta herättää se, että se ensimmäinen ajatus, kun sote-uudistusta on lähtenyt tai lähdetty tekemään, niin se on kuitenkin ollut tämä integraation ajatus. Nyt kun uudistusta on työstetty pidemmälle ja muuta, niin siellä on niinku semmoisia huolestuttavia merkkejä, jotka ei kyllä tue sitä integraatioa, vaan ehkä päinvastoin. Ja yksi asia, mihin tässä panelistikollega viittasi, oli se kustannuskehitys, niin tämmöinen kustannusten kasvuhillintä, mikä tässä uudistuksessa on niinku se yksi pointti, niin kyllä meidän näkemys nyt 7 vuotta niinku sote-integraatiota tehneenä, niin on se, että se semmoinen niinku kustannusten kasvuhillintä voidaan saada aikaiseksi ainoastaan rakenteellisella integraatiolla, joka sitten aiheuttaa sen, että myös se toiminnallinen integraatio saadaan aikaiseksi. Et huolestuttava näkökulma tietenkin tämä, että joudutaan pilkkomaan, että se ei niinku millään tavalla sitä, varmaan sitä kustannusten kasvua ainakaan hillitse. Ja myöskin jotenkin minä ajattelen sitä, että jatkossa eri tuottajien sitten, jos ja kun näin tähän päädytään ja näin tapahtuu, niin kuin nyt näyttää, niin minua huolestuttaa se tuottajien sitoutuminen siihen integraatioon, milloin sitten suora vaikutus tietenkin siihen yhteistyöhön ja muuhun. Et nyt 7 vuotta me ollaan rakennettu niinku eri vastuu- ja tulosalueiden välillä sitä yhteistyötä ja me ollaan hiottu niitä kulmia sieltä perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon ja sosiaalihuollon väliltä. Toki valmistaa ei ole vieläkään, mutta ollaan niinku monta hyvää askelta otettu ja taas vähän viittaan siihen, mistä Jukka puhui, että se meillä on sellaisia asiakkaita, jotka niin kuin käyttää todella paljon palveluita. Ja tässä integroidussa systeemissä meillä on mahdollisuus ikään kuin nähdä se palvelujen kokonaisuus ja katsoa hyvin tarkasti, että okei, että mitä palveluita tämä kyseinen henkilö nyt hänelle tuotetaan vaikka sieltä kuntoutuksen puolelta ja mitä hän saa vammaispalveluista ja mitä hän saa mahdollisesti jostain peruspalveluista. Ja katsoa sitä kokonaisuutta, että niin kuin mikä on järkevää ja että me ei tehdä päällekkäistä työtä ja rasiteta niin kuin sitä asiakastakaan myöskään sillä, että hän niitä samoja asioita aina eri instanssissa tai eri viranhaltijan luona niin kuin kertoo. Että se on huolestuttavaa, että jos tämä niin kuin hajotetaan, niin kuinka käy tälle kaikelle yhteiselle työlle, koska sitten on kuitenkin vielä se rajapinta myös sinne kuntiin jääviin palveluihin. Meillä on hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen velvoite, mikä on ehdottomasti sitä kenttää, mikä sitten sen peruskunnan kanssa joudutaan tai saadaan niin kuin hoitaa, niin näitä rajapintoja nyt näyttää vaan tulevan sitten lisää, ja se on huolestuttavaa. Kiitos. Nyt me ollaan käyty sellainen keskustelu näistä isoista linjoista ja raameista. Ja ennen kuin lähdetään yksityiskohtaisempaan keskusteluun, niin nyt kysyisin, että haluaako joku tähän kohtaan sanoa jotain? Siellä on. Siinä oli Anna Vasi. No niin, hei. Mä oon Elina Aaltonen ja työskentelen sosiaaliasiamiehenä Etelä-Pohjanmaan kunnissa. Ja mä oon tosi huolestunut. Mä olen todella huolestunut siitä, miten vammaisten asiat oikeasti järjestyy nyt ja tulevaisuudessa. Et sosiaaliasiamiehenä mä, niin kun mun työkenttään kuuluu kaikki sosiaalihuollon alueet, toimeentulotuesta lastensuojelujen ja näin ja näin. Ja jos oikeasti mietitään, niin tuonne vuoteen 2013 saakka, niin toimeentulotuki ja lastensuojelu on ollut ihan semmoisia asioita, jotka niin kuin on niin kuin sosiaali- ja asiamiehen työssä nousseet ihan selkeästi niin kuin tämmöisiksi niin kuin suurimmiksi hoidettaviksi asioiksi, mutta sitten on tapahtunut muutos. Ja vuodesta 2013 vuoteen 2016 niin se on niin kuin kääntynyt päälaelleen. Eli
sosiaaliasiamiehelle tulee ehdottomasti eniten yhteydenottoja ja työtehtäviä liittyen vammaispalveluun ja kehitysvammahuollon asioihin. Joidenkin kuntien osalta, kun mä nyt sosiaaliasiamies joutuu tekemään sen tilaston vuosittain, niin laskin, että jonkun kunnan osalta se oli jopa kuusinkertaistunut 4 vuoden sisällä. Mä olen komppaan tuota Ollia, kun puhuit siitä, kuinka eriarvoisessa asemassa, samoin Päivikin puhui siitä, että miten eriarvoisessa asemassa ihmiset voi olla liittyen siihen, missä kunnassa he asuvat. Niin mä haluan kertoa teille esimerkkinä sellaisen päätöksen, minkä mä eilen sain käteeni. Asiakas halusi tehdä oikaisuvaatimuksen. Asia liittyi henkilökohtaiseen apuun. Asiakkaalla oli ollut päätös henkilökohtaisesta avusta 40 tuntia kuukaudessa. Ja kysymyksessä oli tämmöinen MS-tautia sairastava nainen, joka sähköpyörätuolilla liikkuu kätevästi pitkin kaupunkia ja niin poispäin ja näin poispäin. Yhtäkkiä kaupungilta tuli päätös, että henkilökohtainen apu 40 tunnista vähennettiin 30 tuntiin. Mutta se tarve ei lähtenyt asiakkaasta, eikä asiakas ollut missään kohtaa ilmoittanut, että hänen tilanteensa olisi muuttunut ja hän haluaisi vähemmän apua. Toiseksi, kaupunki oli tehnyt sopimuksen yksityisen palveluntuottajan kanssa. Ja siinä asiakkaan päätöksessä mainittiin, että asiakas ei voi käyttää sitä henkilökohtaista apua missään muualla kuin oman kotinsa ulkopuolella. Eli sitten asiakas olisi halunnut leipoa pulloa, tehdä jotain kivaa siellä kotonaan, niin kunta eväsi sen mahdollisuuden. Siis päätöksessä luki, että teidän kohdallanne henkilökohtainen apu koskee vain kodin ulkopuolella annettavaa apua. Sitten oli kolmas siellä viimeisenä kommenttina oli viranhaltija laittanut, että palveluntuottaja, eli tämä yksityinen henkilökohtaista apua tuottava palveluntuottaja, sitoutuu siihen, että hän arvioi tämän henkilökohtaista apua tarvitsevan henkilön avun tarpeen ja tarkoituksenmukaisuuden. Eli siinä oli tämä vammainen kokonaan ohitettu omasta prosessistaan. Häntä ei kysytty eikä kuunneltu niin kuin missään kohtaa. Ja siinä päätöksessä ei oikeasti ollut mitään semmoista, mikä olisi perustunut lakiin tai ollut millään tavalla niin kuin asianmukaista. Ja tämä nyt vain esimerkkinä, mutta että mun oli pakko tämä asia nyt jakaa teidän kanssanne, mutta huonolta näyttää. Anteeksi. Kiitos erittäin tärkeästä sosiaaliasiamiehen näkökulmasta, mutta tästä eteenpäin pyydän vähän lyhyempiä puheenvuoroja, mutta oli toki tärkeä. Jukka halusi kommentoida. Joo, mä halusin sillä lailla kommentoida, että kun itse olen ollut siinä roolissa, jossa mä olen allekirjoittanut ne vastineet niihin oikaisuvaatimuksiin niin kuin tilaajohtajana. Ja on ollut kans niin kuin tavallaan oma kantani on siitä, että se tavallaan se päätösten muuttamisen kohtuullisuus ja kohtuuttomuus, niin aina se ei ole niin kohtuutonta kuin nämä yksittäiset tapaukset ehkä niin kuin kertoisi. Mutta mä olen ehkä enemmän yleisesti huolissani siitä, että kun meidän on tehtävä kulttuurin muutos, niin kuin siitä, että kasvaako palvelut. Niin kuin tuolla sanottiin seinällä, että vammaispalveluiden kasvu on pisara meressä, sotessa. Ei muuten ole. Se on, jos mä ajatellaan, että Kanta-Hämeen sotessa vammaispalvelut on 45 miljoonaa, niin se nyt ei vaan ole ihan yksi ja sama, kasvaako ne prosenttia vai 10%. Ja jos ne kasvaa 10%, niin se 4,5 miljoonaa on kokonaisia toimialoja. Silloin vammaispalveluista tulee sellainen käenpoika, joka rupeaa heittelemään muita sosiaalihuollon palveluja niin kuin lopettaa niitä kokonaan. Ei se ole itsestään selvää. Senpä takia meidän pitäisi löytää yhteinen polku siihen niin kuin realistiseen niin kuin
palvelumitoitukseen ja realistiseen niin kuin rahan käyttöön. Ja musta on harmi, että me tehdään se oikein niin kuin juridiikan kautta, kun meidän pitäisi tehdä se niin kuin tavallaan yhdessä. Ja mä odotan kyllä vammaisjärjestöiltä myöskin vastuuta siitä, että mistä me sitten leikataan sitä rahaa, miten sitä kustannuskehitystä hallitaan, eikä vain sitä, että ei sillä ole merkitystä, koska sillä on merkitys. Kiitos Jukka tarkentavasta näkökulmasta. Ja tuossa 45 miljoonassa on toki asumispalvelutkin, eikö? Niin, että ihan täydentävänä. Mutta tuolla oli puheenvuoro. Jyrki kuuluu. Jyrki Pinoma Aspo-säätiöstä. Mä oikeastaan haluaisin todeta sen, että vammaisten ihmisten apu on enimmäkseen ihmistyötä. Ja siihen menee rahaa. Vammaiset ihmiset saadakseen palveluja tarvitsevat viranomaisten päätöksiä. Sekin on ihmistyötä. Jos me siirretään se henkilökohtaiseen budjettiin, se apu, se viranomaistyö säästyy, koska vammainen itse päättää, mihin hän rahansa käyttää. Toinen on tämä loputon valitusrumba, jonka Elina otti esille. Se maksaa mielettömiä summia. Ja siinä mielessä tervehdin suunnattomalla ilolla Päivi Saukon äsken avaamaa asiaa siitä, että kumppanuutta pitäisi kehittää. Mä vaikka sanoit, että ei saa pitkään puhua, niin en aio pitkään puhua. Kerro vaan yhden esimerkin. Mä olen itse kahden vaikeavammaisen isä myöskin, ja tulen tuolta pienestä Vihdin kunnasta, jossa kuntayhtymä Karviainen hoitaa vammaispalveluja. Ja me ihmeteltiin sitä, kun Karviaissa kestää ja kestää ja kestää. Ja todettiin, että näihin valituksiin vastaamiseen kuluu virkamiesten aikaa hirveän paljon. Me aloitimme kumppanuuden paikallisen tukiyhdistyksen ja Karviaisen vammaistyön välillä. Valitukset vähenivät huomattavasti ja me tiedettiin etukäteen, mitä apua sieltä voi saada. Yhdessä kumppanuudessa sovittiin asioita. Tämmöistä lisää. Sillä me säästetään rahaa. Onko kukaan laskenut, kuinka paljon siitä vammaistyöhön menevästä rahasta on viranomaistyön osuus? Kiitos. Ja nyt tuolla takana oli puheenvuoro. Reija Lampinen, Helsingin kaupungin vammaisasiamies. Mä ajattelen tässä kohtaa sote-uudistusta ja sitä yhteistyöstä myös sen kautta, että myös vammaiset henkilöt pitäisi ottaa siihen uudistuksen rakentamiseen mukaan. Meillä on kunnalliset vammaisneuvostot, joilta ei ole kysytty yhtään mitään tähän mennessä sote-uudistuksen tiimoilta. Ja aina kun puhutaan jotakin, niin sanotaan, että vammaisjärjestöt tekee sitä ja tätä. Toki he tekevät, mutta valtaosa paikallisista vammaisjärjestöistä on vapaaehtoistoimijoita. Ja kunnalliset vammaisneuvostot ovat kunnan noin niin kuin toimikuntia, jolloin voisi ajatella, että myös sieltä saataisiin sellaista vähän laajempaa näkökulmaa vammaiskentälle. Ja vammaisneuvostojen jäsenistä valtaosa on itse vammaisia. Et toivoisin, että tämä osio, jota ei ole vielä ainakaan missään julkisesti noteerattu, niin alettaisiin nyt noteeraamaan. Kiitos. Kiitos puheenvuorosta, ja Päivi halusi kommentoida tähän. Niin, kyllä varmastikin jokainen valmisteleva taho ja organisaatio pyrkii ottamaan esimerkiksi järjestöjä mukaan. Mutta ehkä mä tuntisin siinäkin pikkasen sitä, että sekin on vähän opettelua ja harjoittelua, että ei ole välttämättä aina totuttu siihen yhteiseen tekemiseen. Että hyvä esimerkki oli esimerkiksi Etelä-Pohjanmaalla viime viikolla järjestetty tämmöinen kumppanuusiltapäivä, jossa oli todella runsaslukuinen osanotto ja poiki kyllä hedelmää siinä, mutta se, että se ei ole niin kuin itsestäänselvyys, vaan se, myös tämä järjestöjen osuus täytyy istuttaa näihin valmistelurakenteisiin, mutta myös ihan sitten semmoiseen niin kuin vapaamuotoiseen vuorovaikutukseen. Kiitos, ja Merjalla oli tuolla vielä puheenvuoro, vieks Aini? Ja sitten vielä täällä edessä. Sitten jatketaan tästä. No niin, nyt kuuluu. Eli Merja Heikkonen edelleen.
tuohon edelliseen vaan haluaisin muistuttaa tästä vammaisten osallistamisesta, että meillä on ratifioituna se YK-sopimus, joka edellyttää nelosartikla, että vammaiset henkilöt on osallistettava, tiiviisti neuvoteltava heidän kanssaan kaikista niistä asioista, jotka koskettaa vammaisia ihmisiä. Eli toteutetaan YK-sopimusta. Mutta en pyytänyt sen takia puheenvuoroa. Pyysin oikeastaan sen takia, että mä haluaisin teiltä panelisteilta vähän kysyä, että miten te näette nyt tässä uudessa valinnanvapausehdotuksessa tämän ohjauksen ja neuvonnan roolin. Että ihan niin kuin Anu Muuri minusta valtavan ansiokkaasti tuossa aamulla meille kertoi, että siellä suoran valinnan palveluissa siellä perussote-tasolla, niin se SOH ei tarkoita päätöksentekoa, se tarkoittaa vaan ohjausta ja neuvontaa. Ja sitten taas niin kuin vammaisten ihmisten kohdalta se olennainen pointti tapahtuu siellä maakunnan siellä liikelaitoksessa, koska siellä tehdään ne päätökset. Ja muun muassa siitä HEBUsta, eli tästä henkilökohtaisesta budjetista. Ja sehän on esimerkiksi palvelu, joka jos mikä tulee edellyttämään valtavasti ohjausta ja neuvontaa, koska se on äärettömän vaativa palvelumuoto. Ja ihan niin kuin Jukka tuossa totesi, että se saattaa jopa nousta tämmöiseksi ensisijaiseksi palvelun järjestämistavaksi, niin silloinhan sitä ohjausta ja neuvontaa tarvitaan ihan valtavasti, että ei voi mennä suoraan sinne arviointiin ja asiakassuunnitelman tekoon ennen kuin ihmistä on ikään kuin ohjattu ja neuvottu vähän, missä tässä oikeastaan niin kuin mennään. Niin, eikö tämä niin kuin tämä perustason sote, se SOH, siellä se tapahtuva ohjaus ja neuvonta jää aika irralliseksi suhteessa, kun se erotetaan tavallaan tästä päätöksenteosta? Tai miten te oikein näette tämän, että käykö se ihminen niin kuin ikään kuin sen perustason kautta hakemassa se ohjauksen ja neuvonnan ja lähtee sitten sinne maakunnan liikelaitokseen vai että kyllähän se täytyisi tapahtua kuitenkin siellä liikelaitoksessa myös sitten se ohjausneuvonta tavallaan koko ajan yhdessä kulkien sen ihmisen kanssa. Mutta miten te hahmotatte tämän? Kiitos. Nyt otetaan nopea vastauskierros tähän ja sitten meillä on täältä vielä yksi yleisen kysymys ja sitten mennään vähän eteenpäin, mutta Riitta, haluatko sä aloittaa? No kiitos, tämä oli kyllä ihan kysymys nappiinsa, että ei siihen varmaan meillä vastausta ehkä kenelläkään saata olla, mutta ohjaus ja neuvonta on hyvin tärkeässä roolissa. Minä ajattelen, että se korostuu ihan entisestään, jos se on ollut tärkeää tähänkin asti, niin se on edelleenkin. Ja ajattelen myös, että meidän viranomaisten on niin kuin kirkastettava sitä asiaa päässään, että se on lakisääteisesti meidän tehtävää. Meidän tehtävä on kertoa sille asiakkaalle hyvin tarkasti sitä, että miten tämä meidän palvelujärjestelmä toimii, mitkä on ne vaihtoehdot, mitä on mahdollisesti käytettävissä. Ja varmistaa myöskin se tarvittaessa käyttäen erilaisia kommunikaatiokeinojakin, että asiakas varmasti on sen asian ymmärtänyt, mistä tässä asiassa puhutaan. Pikkusen jatkan, vaikka Jaana pyysi lyhyttä. Tällä hetkellä minä ajattelen, nyt katson niin kuin oman organisaation näkökulmasta, että tällä hetkellä se meillä sujuu kohtuullisen hyvin, koska ollaan integroitu järjestelmä ja meidän palveluohjaajat ja palveluneuvojat tuntevat ja tietävät organisaation läpikotaisin. Siellä on niin kuin konkarit etulinjassa, koska ollaan katsottu, että se on se tärkein kohta, niin siellä on ne, jotka todella osaa tietää ja on käytännön kokemusta. Mutta siinä on tämä vaara, mihin Merja viittaa, että kun tämä pirstoutuu, niin kuinka se pysyy kuosissa, millä me varmistetaan, että se on tasalaatuista, millä me varmistetaan se, että se kaikki relevantti tieto menee sille asiakkaalle. Erittäin tärkeä asia jo. Olli, haluaisitko sä vastata seuraavaksi järjestön näkökulmasta? Niin, kyllä mä nyt kuvittelisin sillä tapaa, että siellä tietysti vastuu siellä on maakunnassa, mutta että sinne voisi käyttää apuna järjestöjä sitten niin kuin saattaen tavallaan sitten, että ostetaan niitä palveluita sieltä sitten, että se järjestö voi hyvinkin, ja tämä on muuten yksi työllistämistapa sitten kanssa, että voi työllistää ihmisiä järjestöihin myös tekemään, ja siitä vammaisuudesta ei välttämättä ole haittaa tässä, jos on sitä henkilökohtaista kokemusta ja muuta, tietysti täytyy muuta kompetenssiäkin löytyy, mutta että ihan hyvin voisi niin kuin järjestöt organisoida sitä palveluneuvontaa tässä näin sitten ja olla yhteistyössä sitten sen viranomaistahon kanssa. Ja tässä on mun mielestä tässä on paljon niin kuin mahdollisuuksia, jos vaan valitetaan sitä asiaa suunnitella. Päivi. Niin kyllähän tämä neuvonta ja ohjaus oli, kun sitä silloin joulun
ennen luettiin niistä papereista, niin vähän semmoinen, että mitä tämä todella mahtaa tarkoittaa, ja jos ajattelee niin kuin tätä valmistelua sen jälkeen, niin kyllä se herättää niin paljon kysymyksiä ja vastauksia ei niinkään ole, että miten se oikeasti saadaan järjestymään. Niin, että kun se täytyy sisältää myös sen kaiken muun, myös kuntien tarjoaman palvelun sisällön tässä osana tätä neuvontaa ja ohjausta. Että tietysti se on teema, mikä meillä ainakin näyttää nyt nousevan, että mikä lausunnoissa sitten otetaan kyllä esille. Että valitettavasti suoraa vastausta tähän kysymykseen ei ole. No jos meillä olisi jollain niin kuin loistava vastaus suoraan tähän, niin se olisi aivan mahtavaa, mutta tuskin ehkä. Mutta Jukka, ole hyvä. No musta tämä keskustelu jotenkin oireellisesti kuvastaa meidän niin kuin ajatusta siitä hyvinvoinnin rakentamisesta. Että siis hyvinvointihan vammaisilla henkilöillä ei perustu pelkästään niihin julkisiin palveluihin, jotka on erityisen järjestämisvastuun piirissä, vaan kysymys on siitä, että miten me ajatellaan vammaisten palvelutarjottimesta. Ja mä näkisin, että se neuvonta ja ohjaus ohjaa ihmisiä niihin palveluihin, jotka lisää hänen hyvinvointia, jota hän voi hankkia itse järjestöjen kautta, rakentaa yhdessä niin kuin lähiverkostojen kautta. Ja sillä se on todella merkittävä asia hyvinvoinnin rakentamisessa. Ja sitten sekä tämän neuvonnan ja ohjauksen että viranomaistyön, sen joka tekee palvelutarpeen arvioinnin ja asiakkaiden, pitäisi tuntea se palvelutarjota ja kehittää sitä jatkuvasti sekä niitä virallisia julkisia että niitä epävirallisia palveluita, joita ihminen hankkii ihan itse ja järkkää ihan itse siinä hyvinvoinnissa. Et siinä mielessä mä näkisin, että se ei ole lainkaan merkityksetöntä, mutta se vaatii sitä palvelutarjottimen kehittämistä. Sitten mä vielä tuohon kommentti siihen, että HEBU vaatii neuvontaa ja ohjausta, niin jos me nyt ihan oikeasti ajatellaan niin kuin yhdenvertaisuuden kannalta, niin eikö laissa sanota, että jos pystyy itse tai avustettuna hallinnoimaan sitä henkilökohtaista budjettia, eikä kunnan sitä tarvitse neuvoa, vaan ihmisen pitää sitten pystyä itse tai avustettuna hallinnoimaan se budjetti. Silloin on kysymyksessä normaali palvelutarpeen arvioinnin prosessi. Se, että miten se tehdään mahdollisimman yhteistoiminnallisesti joustavasti, on se ydinkysymys. Hyvä, mutta nyt täällä edessä oli vielä, kuka, se oli, joo, tuolla Ainion takana, tämä vihreä puseroinen rouva tässä. Ja sitten vielä jatketaan. Joo, kiitoksia. Mä olen Rita Järvinen tuolta Tampereen kaupungin vammaisneuvostosta ja Kynnys ry:n työntekijä. Mä olen itse nyt ollut tässä mukana Pirkanmaan sote- ja maakuntauudistuksen yhdessä työryhmässä, jonka nimi on osallistuminen. Ja siinä on noussut hyvinkin paljon keskeisiä asioita esille, muun muassa mitä täälläkin on nyt puhuttu. Mutta mä itse nostaisin nyt esille sellaisen asian, että kun me puhutaan ohjauksesta ja neuvonnasta, niin mä olen ainakin omassa työssäni ja kokemuksen perusteella ajatellut, että se ohjaus ja neuvonta pitäisi olla vuorovaikutteista, kaksisuuntaista, niin että se ohjaus ja neuvonta menisi myös esimerkiksi maakunta- ja sote-uudistuksen piirissä, niin sinne maakuntatasolle. Sinne tarvitaan vammaisia ihmisiä ja järjestöjä mukaan tekemään näitä asioita. Ja riittävän varhaisessa vaiheessa. Nyt esimerkiksi valitettavasti esimerkiksi tuo Tampereen seudulla niin oli, että näissä teemaryhmissä ei sitten niin kuin ollutkaan meitä järjestöjen edustajia riittävästi mukana. Tampereen vammaisneuvosto teki esityksiä ja saatiin sinne sitten yksi teemaryhmä lisää, vammaispalvelut. Mutta mä itse näen kuitenkin vielä sen, että meitä järjestöjä täytyisi olla mukana jokaisessa teemaryhmässä. Ei vammaisuus ole pelkästään näkökanta, että se kohdistuu johonkin tiettyyn ikäryhmään tai elämänvaiheeseen, vaan se on vammasta vaariin koskeva käsitys. Tarvitaan hyvin paljon tietoa, taitoa ja asennetta, jotta näitä asioita pystyttäisiin kehittämään yhdessä.
Kiitos. Ja koska tämä on keskustelu, on aivan loistavaa, että yleisö tekee kysymyksiä. Ne on ollut hyviä, teräviä kommentteja. Ja jos nyt tähän astisesta vetää yhteen, ennen kuin jatketaan eteenpäin, niin täällä on hyvin vahvasti tullut, itse asiassa jos 100 yrittäisi yhdistää, niin yhteistyö. Ja sellainen... Sitten luottamusta tarvitaan myös. Kyllä. Mä mietin vain, että tuossa asiamies tuossa kertoi näistä ihan tyypillisiä, hyvin tuttuja juttuja, mikä asiakkaalle oli tapahtunut. Niin tavallaan siinä, kun jos on tehty joku palvelusuunnitelma ja sovittu jostakin asioista, jos kesken kaiken ruvetaan sitten yhtäkkiä niin kun sitä muuttamaan, niin se ei ole kovin luottamusta herättävä ilmapiiri silloin. Et meidän täytyy niin kun lähteä tässä samalla niin kun uudelleen niin kun asennoitumaan tässä, että me ollaan samassa veneessä. Ja kyllä me jollakin tapaa, myös Turussa, kun on jutellut puolen työntekijöiden kanssa, niin tuntuu, että me ollaan vähän samassa veneessä, koska siellä pelätään myös niin kuin, ja ollaan epävarmoja, miten käy, ja ihan omaankin työpaikan kanssa, ja miten se organisaatio tulee toimimaan ja muuta. Ja, että tavallaan tässä pikkasen enemmässä pelon ilmapiirissäkin, niin tosiaan odottavassa ilmapiirissä, niin on ehkä hyvä just niin kuin tavallaan aloittaa niin uusi niin kuin, kausi tai tämmöinen... Niin kuin, tapa toimia enemmän, muutenkin kuin niissä juhlapuheissa. Niin nimenomaan, että me nyt selkeästi nousee se todellisen yhteistyön tarve, joka tarkoittaa sitä todellista keskustelua ja luottamusta eri osapuoliin ja jonkunlaista niin kuin yhdessä tekemisen ja näkemisen aikaa. Jukka halusi kommentoida tähän. Tämä olisi oikeastaan kysynyt, että kun tämä on ollut se kysymys, mitä mä oon niin kuin tämmöisenä se, joka viime kädessä niin kuin allekirjoittaa ne vastineet niihin oikaisuvaatimuksiin, on aika pitkälle usein kilpistyy tai kiteytyy tuohon kysymykseen, minkä nostit. Voiko palvelusuunnitelmaa muuttaa? Ja mä oon itse tullut siihen tulokseen, että palvelutarpeen arviointia pitää tehdä jatkuvasti suhteessa toimintakykyyn. Ja mä todellakin toivoisin, että eri lailla vammaisten ihmisten toimintakykyä voitaisiin kohentaa ja niitä tukipalveluita välillä vähentää. Välillä ne tilat heikkenee, niitä joudutaan merkittävästi lisäämään. Mutta miten me saataisiin tämä asia purettua niin auki, että ihan oikeasti aina palvelujen vähentäminen ei merkitse niin kuin luottamuksen suojan rikkomista, vaan sitä positiivista signaalia, vau, toimintakyky on muuttunut, toimintakyky on parantunut. Ja se on se kysymys, mikä meidän pitäisi saada yhteiseen käsittelyyn. Hyvä, kiitos. Ja nyt palataan sitten sellaiseen, meillä on 15 minuuttia aikaa. Meillä on mahdollisuus tuliseen loppukeskusteluun ja palataan siihen aiheeseen, jota täällä on jo mainittu monessa kommentissa ja puheenvuorossa, ja joka selkeästi nousee sellaiseksi kuumaksi perunaksi, eli se henkilökohtainen budjetti. Ja mä toivoisin, että jos meidän rakkaat keskustelijat kykenisivät aika pieneen tai sanotaan terävään pakettiin kiteyttämään oman näkemyksensä henkilökohtaisesta budjetoinnista, sen uhasta, sen mahdollisuuksista. Ja Päivi ei ole vielä aloittanut missään kohdassa keskustelua, joten annan ensimmäisen puheenvuoron Päiville. Se on asiana, ja niin kuin täälläkin on näitä kommentteja kuulunut, että se nähdään ja kuullaan semmoisena positiivisena asiana, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että mitenkä se käytännössä toteutuu, että mistä niitä palveluja sitten, ketkä palveluja tuottaa. Esimerkiksi kun ajattelee sitä omaa maakuntaa, joka on hyvin erilainen asukastiheydeltään ja palveluvalikoltaan. Ja tässä puhutaan kuitenkin tästä yhdenvertaisuudesta ja tasa-arvosta. Niin miten se oikeasti kuitenkaan siellä joka niemessään otkossa voi oikeasti toteutua? Haluaako Jukka jatkaa? Mieluusti haluan jatkaa tästä. Mä näen henkilökohtaisen budjetin niin kuin, mahdollisuudet juuri siinä, mitä tässä toit esille siinä alkupuheenvuorossa, että ihminen saa rakentaa itselleen kaikkein eniten hyvinvointia tuovan palvelukokonaisuuden. Ja parhaimmillaanhan se raha muuttuu silloin tehokkaammin palveluiksi. Ja parhaimmillaanhan silloin saadaan niin kuin pienemmällä panoksella enemmän hyvinvointia, mitä meidän täytyy kuitenkin tulevaisuudessa, mikä on niin kuin rationaliteetti ja realiteetti tulevaisuudessa. Ja mä näen, että se myöskin vähentää viranomaisten työtä, koska ihminen oikeasti hallinnoi se itse. Hän saa nipun sitoumuksia tai jossain maissa jopa niin kuin käteissuorituksia ja hallinnoi sitä itse. Aivan loistavia niin kuin mahdollisuuksia.
siihen liittyvät uhat on tai näkee katsomalla esimerkiksi Hollantiin, jossa otettiin 2002 vai 2004 henkilökohtainen budjetti, ja sen jälkeen kustannukset on, tai siis käyttäjä on tullut 10-kertaisesti, kustannukset on noussut 23% vuodessa. Siihen meillä ei ole varaa. Ja toinen uhka on musta se, että se vaatii hurjaa valvontaa, hurjaa hallinnointia ja hurjaa työmäärää. Sen vahtiminen ja valvominen ja niin kuin järjestäminen. Ja se olisi musta niin kuin tässä tilanteessa kaikkein kurinta, että viranomaistyö muuttuisi entistä enemmän viranomaistyöksi, eikä siksi rakenteelliseksi työksi, jonka mun mielestäni, joka olisi sitä, että sosiaalityö yhdessä vammaisjärjestöjen kanssa rakentaisi niitä hyvinvoinnin elementtejä niin kuin laajasti tähän yhteiskuntaan. Yhden uhan mä näen vielä siinä, että se tasaa hintoja. Koska tavallaan se kilpailutuksen mukana tuoma hintojen niin kuin hintakilpailu, se tyrehdyttää sitä. Meillä ei ole siihenkään varaa. Mutta siihen on sisältyy valtaisat mahdollisuudet. Mutta nyt on kysymys siitä, että sitä ei saa noin huterasti valmistella lainsäädäntöön. Tuo on ihan luokattoman huonoa valmistelua. Ja ehdottomasti tarvitaan sen käyttöönottoa niin kuin puskuriaikoina. Riitta. No, osa yleisöstä tietää, mitä tuleman pitää. Eli tietysti henkilökohtaisesti ja Eksoten edustajana niin olen henkilökohtaisen budjetoinnin kannattaja. Meillä sitä pienessä mittakaavassa on jo tämmöisenä yhtenä vakituisen palvelumuoton toteutettu vuodesta 2014 asti. Toki se koskee kohtuullisen pientä joukkoa asiakkaista. Mie en niinkään näe siinä sellaisia pelkoja, mitä Jukka toi nyt vielä niin kuin tämmöiseen valvontaa tai siihen vahtimiseen liittyen, koska se kokemus, mikä meillä tästä pienestä otoksesta on, niin ei me ei ole hirveästi tarvinnut vahtia. Että asiat sujuu hyvin, ja kun ne on niin kuin sosiaalityöntekijät ja asiakkaat on niin kuin yhdessä sen asian pureskelleet, siinä on käyty läpi niin kuin tavallaan se kaikki hyvä, mitä se tuottaa. Siinä suunnitelmassa käydään läpi myöskin ne riskit, mitä se saattaa sisältää. Ja asiakas on hyvin tietoinen niistä silloin, kun hän päättää ottaa sen henkilökohtaisen budjetoinnin sit omaksi palvelumuodokseen. Niin sen jälkeen siinä ei ole ollut sitä vahtimista, vaan se on sujunut. Mutta tietenkin sitten on eri asia, jos me ruvetaan puhumaan siitä, että se laajenee niin kuin kaikkia palveluita koskevaksi, tai niin kuin siis laajemmaksi kuin tällä hetkellä ja niin kuin isoille massoille. Silloin siihen varmaan liittyy enemmän vielä niitä uhkia kuin tämänhetkisessä mallissa, mikä meillä on menossa. Mutta et valinnanvapaus sit kaiken kaikkiaan, niin minä ajattelen, että se ei ole kovin yksiselitteinen, ja siihen liittyy varmaan tämä valmistelu, mikä ehkä ei nyt ole ollut sit ihan sitä kirkkainta tähtöstä. Ja siinä on uhkia siihen tasavertaisuuteen liittyen juuri siihen, että yksityisiä palvelutuottajia ei kaikilla alueilla ole. Ei ole alueet, mistä valita, vaikka saisi sen henkilökohtaisen budjetoinnin. Mutta itse kannatan mallia. Se on niinku niitä, mikä koskee meitä kaikkia. Me itse tiedetään se, mitkä ne meidän tarpeet on. Me itse osataan päättää se, mitä me tarvitaan niiden tarpeiden täyttämiseksi. Se on itsemääräämisoikeutta. Se on suomalaisen ihmisen perusoikeus. Se on hyvä. Kiitos. Ja sitten Olli. No, tuossa kun Rautiainen sitä työllisyyttä tavoitteli, tai peräänkuulutti ja vastuuta ja muuta, niin kyllä tämä henkilökohtainen budjetti on yksi niin askel siihen suuntaan ja muuta, että jos meinaa kantaa vastuuta sitten tästä omasta toimeentulosta ja yhteiskuntavastuuta ja muuta, niin kyllähän tämä henkilökohtainen budjetti on yksi yksi keino siinä, ja toivottavasti onko tämä edellytyskin, että ihmiset pystyy hoitamaan ja hoitaa asioita niin pitkälle itse kuin pystyy ja on aktiivisia. Mutta tietysti tässä on semmoinen, mä mietin vain tästä vielä, kun te puhuttiin kustannuksista ja muuta, niin yksi asiahan tässä on vielä semmoinenkin, että kun tämä väestö ikääntyy ja vammaisetkin ikääntyy ja siinä on tapahtunut aika hurjia niin kehitystä tässä suhteessa ja muuta, niin todellakin täytyy niin kuin miettiä sitä, että miten niitä asioita hoidetaan ja miten päästään niin kuin sinne työelämään ja mahdollisimman moni, ja pitkäänkin vielä.
Kyllä nämä kaikki pitää nämä kostit kokeilla ja miettiä tätä, mitkä nämä ratkaisut on ja olla avoimia siinä suhteessa. Riitta. Joo, yksi kommentti, mitä äsken niin kuin muistanut sanoa, että me ei pitää niin kuin tässä kaikessa sit muistaa kuitenkin se, että kaikille esimerkiksi ei ole niin kuin omaa tahtoa ottaa mitään henkilökohtaista budjettia tai ei ole jostain syystä kykyä sitä hallinnoida, niin meillä pitää olla ne kaikki muutkin vaihtoehdot ja pitää muistaa se, että kaikkeenhan se ei sovellu, mutta että siihen mihin se soveltuu, niin se on osoittautunut kyllä erinomaisen hyväksi. No, kiva kuulla. Hyvä. Nyt ihan loppuun, meillä on 5 minuuttia aikaa, niin miten olisi sellainen, me ollaan nyt oltu aika syvällä mietitty sitä, että me tarvitaan yhteistyötä, tässä on vielä paljon rakentamista, henkilökohtainen budjetti vaatii vielä hiomista, siellä on kohtia, jotka meidän tulee miettiä ja riskejä ja mahdollisuuksia, mutta nyt sellainen ylentävä loppukevennys, tai ei kevennys, vaan lopetus tähän, että mitä mahdollisuuksia te näette tässä sote-uudistuksessa, mikä on sitä hyvää, joka sieltä voi tuoda? Ja otetaan sellainen nopea kierros, nyt Olli voisi aloittaa sieltä. Niin kuin tuossa alussa tuli sanottua, että se, että on isompi yksikkö, joka niin kuin hallinnoi tätä, ja totta, silloin se yksittäinen vammainen henkilö ei niin kuin nouse esille siellä niin kuin pienen kunnan budjetissa, saattaa vammaispalveluissa jotain yksi vaikea vammautuminen, niin kuin, näkyy kyllä isona piikkinä siellä ja muuta. Että kyllähän sillä tapaa, että on järkevää jakaa tätä tämmöistä yhteisvastuuta tässä näin. Että se on. Ja sitten että tämä, että jos tämä sosiaali- ja terveyspuoli saadaan niin kuin enemmän toimimaan yhteen, niin se on hirmuisen niin kuin tärkeää. Ja esimerkiksi Turussa laitettiin sosiaali- ja terveystoimia niin kuin saman katon alle, niin tilannehan oli kuitenkin, kun työntekijä mulle kertoi sillä tapaa, että kun oli niin kuin pantiin samaan yksikköön sitten, niin kuitenkin niin ei voitu esimerkiksi kahville samaan aikaan, pantiin niin kuin ovi kiinni siinä että, ja lukkoonkin vielä, että tavallaan että se, ne asenteet on ollut lähtökohdat ollut aika niin huonot, mutta että tästä varmaan niin kuin päästään eteenpäin ja todellakin katsotaan sitten sitä ihmistä niin kuin myös kokonaisuutena, että tosiaan, mutta että tämä julkinen keskustelu, mitä on käyty tosiaan niin kuin tässä alussa, niin avaajakin tuli esille, niin on pitkälti mennyt sen terveyspuolen niin kuin ehdoilla. Mutta se sosiaalipuoli ei ole todellakaan se vähäisempi siinä. Päivi. En tiedä, onko yltiöoptimistia, mutta silti mä ajattelisin, että mua kannattelee tässä valmistelussa, mitä työtä itsekin teen, niin kuitenkin tämä sote-integraatio ja usko siihen. Tietysti nämä suoravalinnan kysymykset ynnä muuta tässä on niin kuin taustalla, mutta silti mun ajatus on, että mä uskon sote-integraatioon. Jukka. Meidän mahdollisuudet on parempi asiakaslähtöisyys, parempi yhdenvertaisuus ja saadaan vähemmän haavoittuva, osaavampi järjestelmä, toimintajärjestelmä. Me saadaan yhtenäinen johtamisjärjestelmä, joka mahdollistaa paremmat kuntoutuspalvelut, kuntoutusfasiliteetit. Ja aina muutos on mahdollisuus aloittaa uusi toimintakulttuuri. Ja mä uskon, että sen toimintakulttuuri, jossa politiikka, palvelun käyttäjät ja palvelun tekijät yhdessä muuttaa sitä, niin mä näkisin, että nyt kun se on pakko tehdä, niin me pystytään se tekemään. Ja Riitta. No, tietysti olen vankkumaton sote-integraation kannattaja sitä nämä vuodet tässä eläneenä ja sen, niin kuin tietäen sen, että mitä hyvää oikeasti sote-integraatio on tuonut tullessaan. Tässä kumppanit jo niitä hyviä puolia sanokin ja se, että oikeasti uskon, että asiakkaan näkökulmasta me pystytään tuottamaan niin kuin parempia palveluja, katsomaan hänen palvelukokonaisuuttaan ihan eri tavalla kuin erillisissä järjestelmissä ja tuottaa jotenkin niin kuin oikea-aikaisesti niitä oikeita palveluita, niin ehdottomasti kyllä kaikista sudenkuopista huolimatta, mutta nehän on tarkoitettu selätettäviksi. Kiitos. Mä olen koko ajan pitänyt silmällä näitä täällä keskusteluseinällä olevia asioita ja katson, että ne on käyty tässä samalla, siellä on varsinaisia kysymyksiä tullut, joten suurkiitos erittäin loistaville puhujille, suurkiitos erittäin hyvälle yleisölle ja nyt mennään syömään. Kiitos. Älä vielä päästä. No niin, hei.